0-4-5. Älä soita, please. Taas tuuliin viesti vastaajaan ja luurikiin. Toivotaan oikein syvästi, ettei tästä tule vuosisadan feilaustarinaa, nimittäin me yritetään metsästää tänään mulle ensimmäinen myyttinen skinni. Joo, eiköhän tosta jonkun intron saa tehty. Halutaanko me vaihtaa hiustyyliä? Mennään tällä. Okei, suurin asia, mitä täällä onkaan tapahtunut koko videopelissä, niin kuin viimeisen kuukauden aikana, kun mä oon ollut tuolla maailman matkoilla, on se, että tänne tuli nämä myyttiset kaverit. Niitä löytyy tällä hetkellä 4 kipaletta, ja mä tiedän vaan oikeastaan tavan saada 2 noista. Ja toinen niistä, eli tää veijari, Uncle Sam, me hankitaan tänään tällä videolla. Muista, että tällä likeä tilata kanava, jos sä tykkäät näistä seteistä, ja muutenkin tästä meiningistä, niinku vamos, come on, niinku what up? Ja tän saa sitten tuolta Season turnaus Battle Passista. Ja me tullaan sekin hommaan kyllä erittäin pianoa tossa nyt, kun mä yritän reissata sinne täällä näin. Joten odottakaa vaan sitä. Mutta tänään 4th of July Wheel on meidän kohteena. Sinne me hyökätään täydellä kokoonpanolla, eli meikamandariini lähtee ihan itekseen tänne näin kikkailemaan. Uncle Sam on siinä, myyttinen kaveri. Sitten täältä voisi katsotaan tuleeko jotain muuta, mitä mut puuttuis. Koska mä tuun ainakin, ei, tää Mrs. Invisible mut puuttuu. Ja mä tuun saamaan sen, mä saan aina niitä harvinaisempia kuin mitä mä oikeesti metsästän. Okei, eli uusi legendaarinen voidaan saada, kyporki mut taitaa löytyä. Okei, mitään muuta multa ei todennäköisesti nyt puutu. Alright, no, eipä siinä sitten mitään. Me nähdään kaikki omin pikku silmin, että tuolla on 2% chanssi tälle Uncle Samille. Eli se meinaa noin 50 spinniä. Jos menee yli 50 spinniä, niin se on huono tuuri. Jos menee alle 50 spinniä, niin jee, hyvä tuuri. Okei, mitä se tekee, jos mä pyöritän nyt 50 kertaa tolla gemi hinnalla? Hei Siri. Hei Siri. Hei Siri. Hei Siri. Siri. Siis maailman huonoin assistentti. Mä en vaan pääse yli enkä ympäri siitä. Itse pitää kaikki tehdä. 6250 gemii! Eihän mulla olisi varaa tommotteeseen. Okei, sen on pakko tulla sit aikaisemmin. Mä jotenkin ajattelin, mulla menee joku 2000 gemii maks. Toive ajattelua. Aloitetaan. Ai että tuntuu pahalta. Mä en mitään 6000 gemiä. En varmana tuhlaa tähän. Ensimmäinen spinni. Mä kuulin taas jälleen kerran, että siellä oli joku kiskassu ekalla spinnillä tän täältä. Ja muuten mennään mekin aika lähelle, mutta ei nyt sentään. Sieltä tuli raree kaveria vaan. Mitä kokeillaanko heti pyörittää 2 kertaa putkeen? Sinne menee sitten 250 gemiä meille. Ensimmäinen setti. Okei, täältä saadaan tää, ei oo Yeti, toi oli Bigfootti. Toi taitaa olla Bigfootti. Sitten 3 pinni, ikinä, ja saadaan täältä. Mä en ikinä muista, onko tää podcastaaja, striimaaja vai gamer. Striimaaja. Mulla on myös kunnianhimoinen tavoite pysyä ekaa kertaa niinku täysin perillä, että monesko spinni on menossa. Nyt tulee 4. spinni, ja nyt meillä on todella korkea chanssi saada täältä vähintään eeppinen meille. Ei, me saatiin rare. Duplikeittiä. No okei, 5. kerta. Tää on aina jotenkin sillä kuitenkin jo symbolinen ele, symbolinen merkki, että voisi tulla jotain hyvää. 5. spinni. Ai, come on, hei. Elä nyt viitti mihkään rareen jäädä. No kyllä se jäi, mutta tää on hieno skinni. Mä oon aina tykännyt tosta. Pitäisikö meidän palauttaa tänne heti 5 spinniä? Mua harmittaa, jos se tulee nyt jossain 6. heti tässä näin. Okei, 6. spinni. Tän jälkeen on 10 spinniä pyöritetty, kun nää loppuu. Taas tulee striimaaja, kaveri. Mä haluaisin nyt täältä ainakin sen legendaarin Mrs. Invisiblen. Ei, rare-settiä. Et ennen myyttistä mä voin ottaa sen sieltä sen legendaarisen skinin. Melkein jäätiin, mutta toi DJ Jetti muuta löytyisi, niin en mä sitä halunnutkaan. En ois halunnutkaan. Ja sitten päästään tänne rareen. Tää meiltä löytyy valitettavasti, mut puuttuu se yksi englannin knightti, mutta sitä ei tainnut tässä rullassa olla. Ja ei tullut vieläkään ensimmäistä legendaaria meille. Ja siinä oli. Nyt me ollaan pyöritetty jo 10 kertaa. Ja sehän meinaa nopealla matikalla myös 1250 gemiä. Okei, 11 spinni. Nyt mennään yksitellen aina 15 spinniin asti. Nyt jännitetään, tulisiko se nopsaa sieltä. Sitten mä voin hakea ensimmäisen voitonkin ensimmäisellä myyttisellä skinillä. No ei tullut valitettavasti. Sitä mä ootan kyllä innolla. Myyttinen skinni, siellä tulee varmaan voitto niinku ekassa rundissa jo. Ei tarvi mennä finaaliin asti. Sitten on 12 spinni. Ja nyt näyttäisi siltä, että jäädäänkö legendariin ekaa kertaa. Ei, tänne näin.
soturiin mentiin. 13 spinni, jännitys tiivistyy, mutta ei olla valitettavasti edes puolessa välissä vielä siitä meidän tavoitteesta. Mä yritän siihen 50 nyt vähintään tän saada. Mun veikkaus, jos pitäisi nyt veikata, niin heitetään vaikka, että 42 spinni on se, millä mä tuun tän saamaan. Voitte kans heittää omat veikkaukset tonne. Ja tässä samalla kun mä oon höpöttänyt, niin mä oon unohtanut monesko spinni nyt on menossa. Tää on ehkä 13 spinni, mutta mun on tarkistettava se. Mä jälleen kerran epäonnistuin tässä mun tavoitteessa, niin pysyä perillä monesko spinni. No kyllä mä sen tiedän, että ainakin kerran voi spinnata. Olisiko tää 14, mä veikkäisin. Mut katsotaan, tuleeko... Oi, myyttinen meni tossa, niin ei me nyt sitä voida enää saada. Ja se jää Rareen kanaan, totta kai. Kiitos kovasti. Vaan juupas eipäs, vaan nyt meillä on 15 spinniä pyöritetty. Otetaan tähän kohti tommonen 2 spinnin pyöräytys. Sitten on 17 spinniä pyöritetty. Ja sieltä pamahtaa meille Rare. Ei oo... Oikein on kerran vissiin tiisannut, näyttänyt siltä, että menisi lähelle. Oliko ekalla spinnillä jopa? Ja noin. Sieltä mennään kokki kolmoseen. 17 spinniä. Ja otetaanpa tosta nyt heti 3 spinniä kerralla. Niin ollaan sitten jo numerossa 20. Ja sit pitäisi alkaa pikkuhiljaa varmaan jo myyttistä tulemaan, jos käy niin kuin hyvä tuuri. Mä en jaksaisi yhtään sitä, että menee yli 50 spinniä. Nyt toivotaan parasta, että se tulisi tossa 20-30 spinneillä. Se olisi vielä ihan sillain siedettävä. Tai vaikka nytten. Ei, Rarekana. 20 spinniä, 2500 gemiä mennyt. Niin kuin näette, gemit alkaa hupenemaan, mutta meidän pakko saada täältä meidän ensimmäinen myyttinen skini. Ei sitä vaan pysty alkaa nyt nöyristelemään tässä rullien edessä. Spinni numero 21. Mun oma veikkaus oli se 40 jotain, mutta mä otan sen kyllä avosylin vastaan aikaisemmin, mutta ihan viimeistään silloin. Nyt jäätiin 2 päästä tosta myyttisestä skinistä. Voi ei, mikä jännittävää tää onkaan. Uusi harvinaisuusasteluokka on tullut tänne peliin ja nyt yritetään metsästää ensimmäistä myyttistä skiniä meille. Ja nyt mä aloin taas höpötteleen tässä, mä en muista kuinka paljon mä oon spinnaillut tässä kohti. Mutta otetaan tähän näin 3 spinniä. Sitten me ollaan vissiin 25 spinniä pyöritetty, mä korjaan jos on väärässä. Tästä lähtee spinni eeppiseen. Paljon ei ole saatu eeppisiä skinejä, niin ihan kiva sais vähän enemmän tokeneita. Mutta en mä halu tokeneita nytten. Ja ei tullut ensimmäistä legendaariikaan vielä. Yleensä niitä legendaareita ja kaikki harvinaisempia tulee kyllä koko ajan. Ja Rare. Ei, oliko se siinä? Oli. Spinni 26. Tää on nyt puoliväli siitä mun omasta ennustuksesta, että mä saisin tän niin kun pyöräytyksellä numero 42. Ja nyt ei ainakaan tuu. Päästään miimikkoon. Ja sit me voitais, me ollaan nyt 26 pyöritetty. Otetaan taas tosta yksittäinen. Ja sitten pyöritetään vaikka 3 spinniä kerralla, niin päästään sinne 30 sitten jo. Ja sitten... Kato, mene please sinne! Ei! Samanlailla tiisaili kuin viime kerrallakin. Voi himputti! Okei, kyllä se niinku kiusottelee siellä ehdottomasti. Katsotaan tulisiko nytten. Tän jälkeen ollaan pyöritetty 30 spinniä ja alkaa gemit hupeneen kovaa vauhtia. Joo, okei. Okei, nyt on pyöritty 30 spinniä, tämmöiset setit tuli. Ja kyllä, tosiaan nää on vähentänyt näitä tokenien määriä, nimittäin nykyään sä saat vaan 20 tosta duplikeetti-legendaaristakin. Ja se oli muuten ensimmäinen legendaari meille. Ja legendaari oli harvinaisempi kuin toi myyttinen tästä rullasta. 3. eka spinni. Kyllä alkaa taas niin kuin toivo loppumaan kesken kaiken. Mutta kattokaa, mä veikkaan, että se tulee just tolla lailla meille, että se menee sen myyttisen kohdalle ja meinaa siitä liukua tonne oikealle puolelle yhden verran. Ja tuli muuten taas legendaarinen, mitä ihmettä. Spinni numero 32. Mitä ihmettä, toi nyt on melkein back to back legendaarini. Voisiko nyt se myyttinenkin tulla? Nyt näyttää muuten hyvältä. Ei näyttänytkään. Mä yritän aina löytää jonkun logiikan, että miten noi toimis. Siinä toistaiseksi en oo vielä onnistunut, mutta välillä tuntuu siltä, että jos se ei näy tässä tietyssä vaiheessa, sanotaanko, että jos se nyt vilahtaisi tossa, niin se menisi aika lähelle sitä. Oi, kattokaa! Nyt! Se on siinä! Se on siinä! Mun logiikka petti aivan täysin. Siinä ei ollut mitään järjen häivää. Siinä tapahtui just eri lailla kuin mä sanoin, mutta sieltä se tuli meidän ensimmäinen myyttinen Uncle Sam myyttinen skini. Siinä meni 33 spinniä, jos mä nyt oon oikeassa. Tää on parasta aina, kun pystyy yhdellä ostoksella avaan Stumble Passin ja sitten vielä spinnaileen tämmösen yhden skininkin täältä. Ei tarvi jatkuvasti ostella munkaan uusia kemejä. Siinä se on. Uncle Sam, se on tosiaan tämmönen patriootti. Siltä löytyy rakettireppu, sieltä lentelee jenkkien värisiä tähtiä.
Ja se on mahtava suoritus kaiken kaikkiaan. Meillä jäi 839 kemiä vielä jäljellekin. Mä olen tosi tyytyväinen. Ei tarvinnut lähteä osteleen täältä mitään. Tossa olisi, mä olisin varmaan ostanut kyllä tänne. Saisin ton uuden skininkin, legendaarisen skinin ja 3000 gemiä. 33 spinniä. Me oltiin ehdottomasti onnekkaita, voisi sanoa. Jokkut on kiskonut sen ensimmäisellä, mä tiedän sen, mutta meni meillä paremmin. Se oli kuitenkin 2% chanssiä. Täällä se on. Otetaan se käyttöön. Ensimmäinen myyttinen skini. Nyt meiltä puuttuu 3 myyttistä skiniä sitten enää. Ja tää me tullaan ainakin vielä saamaan näistä 2 veijarista. En tiedä mitenkään ihmeessä mä aion ne saada. Nyt mennään hakeen ensimmäinen voitto Uncle Samillä. Ja ensimmäisellä myyttisellä skinillä. Täällä tulee aina olemaan erityinen paikka mun sydämessäni. Jos myyttisellä skinillä ei tule voittoa ekasta pelistä, niin mä oon kyllä pettynyt. Koska kyllä, skinillä on merkitystä. Se luo vastustajiin semmoitteen psykologisen tilan, että wow, tolla on hieno harvinainen skini. Sen on oltava hyvä, mulla ei ole mitään mahkui, luovutan heti. Hot Wheels Hustle, tää on niin mun mäppi. Toki pitäisi saada hyvä auto. Se voi olla, että me saadaan sen mummon mobiili, joka ei liiku eteenpäin, ei sitten yhtään. Oho, nyt tapahtui huonosti, mutta mä uskon, että toi nimenomaan toi rulla ehkä olikin meidän pelastus. Heitä, mut sitä ei heittänyt. No niin, nyt joutuu odottamaan 1,5 vuotta tossa noin. Miten täällä käy? Toi Spirit Hap menee tossa mun edessä, me mennään itse asiassa ihan samaa vauhtia. Nyt mulle nopeampi auto, ja todellakin tuli nopeampi auto, ja se oli siinä. Homma on taputeltu, Pranu ottaa tästä voiton. Itse varmoin elkein sanon niin, vaikka otettiinkin tosta pesukadusta nyt vähän hittiä, mutta ei siinä mitään. Se, joka oli meidän rinnalla, niin sai sen hitaamman auton. Mä en oikein ymmärrä, se on vähän kyseenalaista suoraan sanottuna, että tässä on eri nopeuksia noissa autossa, ja ne tulee ilmeisesti ihan randomilla. Mutta ensimmäisessä matsissa me tullaan ottaan tällä myyttisellä skinillä voitto, ja se on siinä, kädet ilmaan, en edes koskenut koko puhelinta, kun otettiin voitto. Hei, mahtavaa, myyttinen Uncle Sam toi meille heti voiton. Tällä skinillä on nyt hyvä lopettaa heti huipulla. Ja noin, sieltä yksi kruunu, ja tosiaan tää on uusi juttu, että sä voit tuplata noi sun Battle Pass edistymiset katsomalla mainokseen, se on mun mielestä ihan järkevä juttu. Noin, me saatiin sieltä yksi kruunu, ja mulla on kohta 350 kruunua täynnä, ja sen jälkeen tulee pikku spessua kyllä. Oottakaa vaan sitä! No mut hei, ihan mahtavaa, me ollaan takas vahvasti nyt tässä skinny gameissa, saatiin meidän myytinen skinny, ensimmäinen semmonen. Ja pian tulee vähän semmoista extreme videoa, jossa otetaan paljon voittoja. Sitä kannattaa jäädä odottelemaan. Muista, että likeä tilata kanava. Me nähdään ensi kerralla. Te olette parhaita. Se on. Moi moi.